iltaa tulosruudusta. Jääkiekon KHL-joukkueen Lokomotiv Jaroslavlia kuljettanut lentokone putosi Venäjällä tuhoisin seurauksin. Ainakin 44 ihmistä on kuollut, kun KHL-seura Lokomotiv Jaroslavlin pelaajia kuljettanut lentokone putosi lähellä Jaroslavlin kaupunkia Venäjällä. Turma tapahtui, kun joukkue oli lähdössä kauden avausotteluunsa Valko-Venäjän Minskiin. Lokomotivin suomalainen maalivahtivalmentaja Jorma Valtonen ei ollut mukana kohtalokkaalla lennolla. Eurooppalainen kiekkoperhe koki tänään peruuttamattomia menetyksiä. Menettyneiden joukossa ovat muun muassa Slovakian Pavol Demitra, Tsekin Josef Vasicek, Jan Marek ja Karel Rahunek, Ruotsin maalivahtilegenda Stefan Liv sekä iso joukko venäläispelaajia. Jari Kaarela toimi vielä viime kaudella Lokomotiivin joukkueen maalivahtivalmentajana. Kyllähän täällä kaikki on aika sokissa, että henkilökohtaisesti kun viime vuonna olin koko kauden joukkueen mukana, niin riippasi aika syvältä. Ja tietysti pojat tässä KHL:ssä, kun on monta vuotta tahkonut, niin jokaisella on ystäviä ja tuttuja ja kavereita Lokomotiivin joukkueessa. Niin. Kaikesta tapahtuneesta huolimatta Kaarela antaa Venäjän lentoturvallisuudelle hyvää palautetta. Tähän mennessä ei ole ollut minkäännäköisiä ongelmia eikä lähetäpilitilanteita eikä edes, niin kuin voi sanoa, että edes sinne päin käännet. Varmasti jokainen kivi käännetään ja se ei ole tässä kohtaa sitten näin rahasta kiinni eikä mistään. Että uskon, että pikkuhiljaa täällä maksimoidaan pelaajia ja tietysti koko joukkue ja toimihenkilöiden turvallisuus näillä lentomatkoilla. KHL:n otteluohjelma menee tragedian takia uusiksi. Yksi joukkue on liigasta poissa. Jääkiekko on kuitenkin tänään ollut kaukana venäläisen kiekkoperheen ajatuksista. Kyllä meidän sympatia on ollut enemmän niin kuin joukkueen pelaajien perheiden puolella ja lasten ja sukulaisten ja ystävien mukana, että tässä niin kuin jääkiekko on tällä hetkellä aika kaukana meidän ajatuksissa. Tuoreimmat tiedot ja reaktiot Jaroslavlin lentoonnettomuudesta löytyvät Moikkarin nettisivuilta.